Tervetuloa Hyvinkäälle. Tämä on tämmöinen upea kolmio rivitalo asunto, joka on tosi tilava ja uudenveroinen. Tässä on tämä avokeittiö olohuonetila. Tässä on keittiössä saareke. On tyylikkäät vaaleat pinnat, kunnollisen kokoinen jääkaappi ja pakastin. Täällä on iso astianpesukone. Löytyy. Saarekkeessa on mukavasti kaappitilaa ja olohuoneeseen mahtuu hienosti sohvaryhmät ja telkkaritasot ja muut. Ja tähän mahtuu myös hienosti isompikin ruokapöytä. Sitten täällä on kodinhoitotila. Siitä löytyy allas ja lavuaari, kaapistoa, tasoa. Siihen saa standardikokoisen pesukoneen tai vaikka pesutornin. Täällä on kylppäri, josta löytyy oma sauna, tyylikäs, hyvän kokoinen sauna. Tästä kodinhoitohuoneesta on suoraan käynti ulos tuosta. Sitten myöskin tästä olohuonekeittiöyhteydestä pääsee tähän terassille. Ja tämä on tämmöinen upea, valtavan kokoinen lasitettu terassi. Ja sitten on hyvän kokoinen piha myös tuossa. On tuohon aitaan asti tuo tällä asunnolle kuuluva piha. Eli siihen mahtuu trampoliinia ja pihakalustetta ja vaikka mitä. Sitten täältä löytyy erillinen WC. Eli sen lisäksi, että tuolla kylppärissä oli WC, niin tässä on myöskin. Siinä on mukavan kokoinen allaskaappi. Sitten täällä on toinen makuuhuone. Tämä on tilava. Tänne mahtuu isompikin parisänky yöpöytineen ja sen lisäksi tarvittaessa myös vaikka pieni etätyöpiste. Ja tämän yhteydessä on yksi vaatehuone, joka on tilava, hyvin hyllytilaa. Sitten on toinen makuuhuone. Tämä on vielä isompi. Tänne mahtuu erittäin hienosti etätyöpiste senkyjen ja yöpöytien ja muiden lisäksi. Sitten täällä on myös vaatehuone, eli kaksi vaatehuonetta tässä asunnossa. Tämä on vähän isompi, vaikka toinenkin oli hyvän kokoinen. Säilytystilaa löytyy tästä kodista aivan valtavasti. Sitten tässä on vielä eteisen kaapistot. Isot kaapistot siinä. Kaiken kaikkiaan todella tyylikäs, kaunis koti.